kestää tuo syöttö. Taivo. Taivo lähtee kokeilemaan ja siihen jää pomppi maahan! Siivoamaan. Taivo loistava syöttö ja missä ovat kuopiolaiset? Myöskin siinä on Roiha paikalla. Ja Taivo kai tämän tästä ampuu ja Taivo pistää palomaan! Kaksin tuumin nämä onnistuvat sen rajoista yli purkamaan. Taivo jättää näppärästi jalkapohjallaan Tsenelille. Tseneli keskitys ja siinä on ampu paikka! metriä matkaa maaliin. Taije Taivo pallon takana. Neljän miehen muurin. Siitä lähtee Taivon laukaus ja se tulee siihen jatkopallon! Ja siellä! Taivolta pitkää palloa linjan taakse. Sitten Lappalainen. Lappalainen lähtee sijoittamaan! Ja nyt ovella heitto Taije Taivolta. Ja siinä on Ivanovskin paikka. Ja siinä on niitti tälle ottelulle.